Lähdetään kokeile. Lähteekö saappi käynti? Lekku, tule tänne. Tule tänne. Tule. Pakkasta on kyllä reippaan puoleisesti näin. Helmikuun, huhtikuun. Huhtikuun alkupäivinä. Yöpakkasia ollut. Nyt jo aurinko alkaa vähän lämmittää. Ja taas lumet pois tuosta. Pitää olla tiivistä jäätynyt tuohon. Tuohon kiinni. Hei, ei enää häkki. Että se ei jäätä ole täällä takaa. Täällä oli akku täällä pellialla. Joo, se on tyhjy. Sä olet nyt ollut pannut parkkikiekkoa. Ei ollut tuossa akku. Ei pääs akkua. Oikasta tuo akun kokonaan. Ohit. Se nimittäin saattaa syödä virtaa. En mä tiedä, syökö se siinä välissä. Kyllä vielä. Se imasee tuo. Akun, tai siitä toisesta ne virrat. Pakkasta oli silloin 20 astetta yöllä. Että... Saattaisi olla vähän sen jälkeen. Ei kai siinä muuta kuin karttaa. Se jaksa pyörittää. Musta vähän tuntuu, että se ei jaksa pyörittää. No niin. Otas vähän. Savu nousee tältä. Kokeilepa nyt. Se. Ootas vähän minä näitä, jos ei saa kunnolla täältä. Koitas nyt. Kokeilepa. Kyllä se taitaa olla tyhjä tuo akku. Vähän jäi sikona. Kuhali lähti päälle. Sitten pitäisi kokeilla tää 96. Lähteekö tää käyntiin? Onko tätä pyöritetty koska? Ei ole, se on kyllä. Mosse lähti saman tien, kun heittäis akku. Paljon mahdollista.
mitä suurempi vika, niin sen isompi leka haettiin tuommoinen vähän kookkaampi akku. Ja se sillä luulisi pyörähtävän kohta. No niin, kokeilemme. Joko nyt? Ei puhu mitään. Ei mitään. Ootas vähän se. Koitas nyt. Kokeile nyt. Ootahan nyt. Kokeiles nyt. Tulee valoja ja tuohon. No joo. On ne kiinni, mutta... Kokeile nyt! No nyt! Tää oli laakista käynti, se ei vaan saanut täältä. Täältä ei saanut tuota kontaktia. Hyvin lähti ja nätistihän tuo käy. No ei, tähän käy ihan niin kuin kuuluukin. Ai niin, se paat sitä nyt. Kahteen laittaa, palavalla sai. 12 euroa. Joo, eli onko se minkälainen proseduuri? Se, kun se pannaan vaan öljysekaan. Öljysekaan, joo. Joo. Okei, mutta nätistihän se käy. Joo. Ja, mutta... Eli sinne pitää jäähän vähän se, sinne pullon pohjaan. Joo, kyllä se nätisti käy. Ja laakista lähti käyntiin. Pienentää hydraulisten venttiilinostimien ääntä. Joo, no ei se tosta enää paljon pienemmäksi voi mennä. Tuskin tästä vahinkoakaan on. Ei oo. En usko. Tässä oli nimittäin, että naputti. Ääni kuitenkin on ollut, mutta ei joo. Enää ole. Ei. Eiköhän tämä aukosta. Hetkinen, mites tämä? Aika hyvä. Täällä on tikkukin. Tikku samassa. Siinä on uudet öljytkin. Okei. Okay. Se pitää tuota painottaa. Eiku painot, eiku niin, niin molemmista. Jätetään tuonne puutin tuonne. Oho. Tämä. Onks se ollut ulkona? On se ollut täällä koko ajan. On kyllä aika jäykkä. Sen takia, kun se oli niin halappa. Lähde siellä nopistuu. Olisiko se nyt? Joo. No se on varmaan siinä. Pannaan tikku kiinni. Mites tää nyt? Tämä on vähän... Se on vähän semmonen. Ai se pitää painaa, ei siinä mitään. Sitä painaa alas ja sit kääntää.